Daniel, tuu takas! Tuu takas! Ja tervetuloa kuntosuunnistus kautta suunnistuks aloittelijoille toisen videon pariin. Elikkä kuten nähtiin, niin ei se ihan niin helposti lähde homma sujumaan, joten lähdetään ihan siitä liikkeelle, että mä neuvon sua mitä tehdään nää ekat rastivälit ja katsotaan sitten, että saat homman grippiin. Niin ja se voisi olla hyvä. Mä vähän niinku katosin tuosta kartalta. Laitetaan uusi startti ja lähdetään menee. Alright. Hyvä. Elikkä ei muuta kuin tohon noin. Yes. Emit-kortti tohon noin. Ja leimaat siinä. Katot, että tulee se viisi piippausta. Viisi piippausta. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sit voidaan lähteä. Eli viisi piippausta. Selvä. Tosta kohtaa sun aikas lähti nyt liikkeelle. Joo. Ensimmäinen rastiväli. Tässä voi katsoa, että tossa menee tommonen polku. Niin me voidaan lähteä sitä seuraamaan tuonne mäen päälle. Sä oot kääntänyt kartan tolleen, että se olisi niinku valmiiksi. Kyllä, joo. Eli kompassilla käännetään kartta. Just. Sitten katsotaan, että mennään tätä polkua. Sitten polun risteyksestä oikealle ja sitten lähdetään nousemaan mäkeen. Ei muuta kuin menoksi. Eli tätä tietä pitkin. Anna mennä. Jees. Tässä kohtaa ei välttämättä tarvi muuta lukea niin hirveästi vielä. Eli me haluttaisiin jonkunnäköistä kalliokkoa tuohon oikealle ennen kuin... Joo, se on ihan oikein. Ruvetaan. Ihan oikein ajateltu. Tässä polullahan pitäisi olla toi risteys ihan kohta. Mutta tätä polkua ei ole vaan merkitty tähän. Joo. Elikkä ilmeisesti... Joo, lähdetään tonne. Koska se risteys on tuo. Sitä ei ole kunnolla merkattu. Tää on ilmeisesti uudempi polku. Mennään tonne. Alright, eli tänne päin. Tosta vaan ylöspäin. Eli nyt me päästään tohon kalliohkolle. Kyllä, kyllä. Tässä on välillä niinku... No, välillä on sellaista, että kartat ei ole täysin ajan tasalla, mutta no, se nyt ei haittaa. Se on aika pientä sit kuitenkin, jos on ne tärkeimmät maamerkit, niin ei siitä mihinkään katoa. Sitten vilkaset vähän kompassia. No nyt tehän se näyttää ihan häränpyllyä. Laita vaakatasoon se kartta. Noin. Ja sitten kompassilla, niin ota sen kompassisuunnan. Mihin suuntaan se näyttää? Jos sä... Eli se pitäisi laittaa... Suunta sulla on itse asiassa oikein. Niin suunta mulla on oikein. Suunta on oikein, mutta mihin suuntaan pitää mennä? Eli nyt täytyy kääntää silleen, että solinoitte viivoja suuntane. Ja vaakatasoon. Noin. Ja nyt se on siinä välissä, eli pohjoinen on oikein. Kyllä. Musta katsottuna hiukan pitäisi jatkaa tonne oikealle viistoon. Eli alkaa suoraan tonne. Suoraan sinne. Tonne. Joo, koska toi nuoli osoittaa tonne. Joo, nyt se näyttää suoraan. Eli suoraan tonne. Me voidaan seurata tätä polkua edelleen. Joo, polku pitkin, mutta tuo käkkärämänty on hyvä maamerkki, eli se on niin se sun. Kyllä. Samalla voit, kun juostaan tätä polkua, niin samalla voit katsoa, että se kompassi näyttää oikeaan suuntaan. Aivan. Kuinka paljon sulle tulee sitten suunnistaessa katsottua tuota kompassia, kun sä juokset? Kyllä mä sitä katson aika paljon, varsinkin välillä, kun on semmosia alueita, missä on hankala erottaa muita kohteita. Okei. Nythän me tultiin mäen päälle, eikö niin? Nyt me ollaan aika korkealla ja me ollaan tossa ekan mäen kohdalla. Me ollaan tossa. Me ollaan tossa, eikö olla? Ei, vaan me ollaan polulla ja korkealla, eli tossa. Eli me ollaan menty oikealta ohi tavallaan. Me ollaan tossa. Eli ei ole menty ohi, vaan korkealla polulla. Jotenka suuntivan pitää ja hiukan voi korjata vasemmalla. Kyllä. Eli käytännössä oikeastaan siinä kohtaa, kun me tullaan polulla suolle, niin siitä vasemmalle pitäisi lähteä. Mut me voidaan nyt mennä eteenpäin tuohon seuraavalle avokalliolle, niin katsotaan siinä lisää. No niin, selvä. Koska tälläkin rastivälillä nyt kun me ollaan tultu päälle, niin sen jälkeen alkaa mäki laskemaan alaspäin. Ja sit sen jälkeen pitäisi luoda joku suunnitelma, että miten me löydetään toi rasti. Yes. Eli meepä siihen päälle ja otetaan siihen stoppi. Katotaan sitten. Noin. Nyt lähti laskemaan tää kallio. Joo, ja me ollaan nyt varmaan tossa aika lailla korkeammalla kohdalla, kun tosta ei näe niinku, että me oltais jossain tossa. Siinä, kyllä, aivan oikein. Eli tarkoittaa sit sitä, että meidän pitäis löytää... Me päästään... Rastivihjeen mukaan siellä pitäis olla joku notko. Ja se notko olisi niin kuin meistä katsottuna tuolla vasemmassa suunnassa. Jep. Eli lähdetään suoraan tonne. Tätä väkeä pitkin meidän pitäisi tulla suoraan rastille. Okei, selvä. Kuulostaa yksinkertaiselta.
No siellähän se on. Sitten kato koodi. Mikä koodi? Koodi 116. Hyvä. Sitten katsotaan, onko leimasimessa sama koodi. Se on tässä puussa kiinni. Ah, se on täällä. Hehe, jemmattu. 116 ja sitten leimakortti. Ja leimakortti, onko tässäkin 5 piippiä? Ei, ei, siinä ei ole mitään piippiä. Se on vaan claps. Ja se on sillä selvä. Sitten okay. Noustaan tähän katsomaan seuraavaa rastiväliä. Ja. Ensimmäisenä ota kompassi suunta. Eli aina ensimmäiseksi tullaan uudella rastille väylällä. Nyt me ollaan ja ihan tismalla. Pidä kartta vaakasuoras. Ja vaakasuoras. Koska se nousee pystyyn. Aivan, aivan. Otat kompassi suunnan. Kompassi suunta, eli nyt korjataan se tasaisen noitten kanssa. Ja sit käännyt ja näytät, mihin pitää lähteä. Eli tonne päin. Näytä kädellä, mihin suuntaan? Tonne suuntaan. Joo, aivan oikein. Jes. Eihän tänne niin hankalaa ole. Lähtösuunta on tärkeä, koska muuten sä voit lähteä vahingossa jonnekin ihan väärään suuntaan. Aivan. Nyt kun me tiedetään lähtösuunta, sen jälkeen onko jotain muuta kohdetta, mitä me voidaan seurata? No, mä katson noita korkeusviivoja, niin me lähdetään niinku laskevaa kalliota pitkiä, kun joo. Suo tulee vasemmalla, niin me ollaan aika lähellä. Tai polku on toinen hyvä, sitten kun me ylitetään polku. Toinen kysymys. Onko meillä suoraa polku, mitä me voidaan käyttää hyödyksi tässä rastivälillä? No, periaatteessa tuolla oikealla, mutta se kiertää niin paljon, että mä en itse lähde. Se ei kierrä oikeastaan yhtään. Se alle senttimetri oikeastaan, eli alle 75 metriä sivua. Miksi mä lähtisin 75 metriä sivua, kun mä voisin mennä suoraan? Koska polku on nopeampi juosta. Aa, totta kai, totta kai. Eli, ja se on myöskin varma kohde, eli me voidaan ihan hyvin mennä polkua pitkin tuosta oikealta. Eli hypätään takaisin tonne oikealle polulle ja mennään polkua pitkin eteenpäin. Kyllä. Kuulostaa suunnitelmaa. Lähde kompassin kanssa vaan suoraan liikkeelle ja sitten kun tullaan polulle, niin mennään sitä pitkin. Eli vähän niin loivitaan sivusuuntaan ja oikeaan suuntaan. No joo, mutta oikeastaan tuu tänne. Onko se se? Jukko Lauschen. Ja tässä? Tää on vain vähän tämmönen, että onko tää nyt se polku, mikä karttaa on merkitty? Se menee itse asiassa tosta aukkoa pitkin. Et toi on merkattu niinku... Tästä tulee se hauska juttu, että kartta ei välttämättä ole siinä mielessä ajantasalle. Tohon voisi merkata myös aukon, mutta se on merkitty tuolla pystyvihreällä, mikä on niinku huono kulkusta. Mut mennään tota mäen reunaan. Joo, eli se menee niinku tuolla se polku, eiks mene? Se menee tossa se polku. Eli se... Kato, toi mäki on tossa. Joo. Niin se on toi. Joo, me mennään joo. Sen vierestä. Sen vierestä? Okei, okay, eli se menee tosta. Kyllä joo. Kylläpä on vaikea löytää itseään kartalta jotain. Näin se voi olla, mutta ei muuta kuin sinne vaan. Sinne vaan, mennään sitten. Ei muuta kuin sinne vaan. Ja tossa on just se, että... Tälleen niin kuin aloittelijalle voi olla tosi vaikea lukea karttaa juostessa. Erittäin. Seurataan tätä vaan. Toi kallio oli todella hyvä idea, koska sit siinä on selkeä luonnonmuoto, mikä ei nyt ajan kuluessakaan muutu miksikään, se polku menee niin kuin sen edestä. Se on totta. Et vaikka kasvillisuus muuttuu, niin toi mäki tosta tuskin hirveästi muuttuu. Aivan, aivan. Ei muuta kuin jatkuu homma. Ja tosiaan mun piti sanoa sitä, että aloittelijalle ehkä tämä suunnistus voi, kun kartan luku juostessa voi olla vaikeata. Se on tosi vaikeaa. Niin sehän on vähän semmoinen muistipeli. Että sähän voit yrittää painaa mieleen, mitä siinä rastivälillä on. Niin kyllä. Silloin sä pystyt etenemään paremmin. Eli mitä parempi muisti, sitä paremmin pärjää. No, kai se voi niinkin tosiaan sanoa. Eli sinne päin. Tässähän tää periaatteessa tää polku menee, niin voidaan tätä tosiaan seurata. Tää on kyllä aika selkeä polku. Ja tossa se menee se polku. Mennään sinne vaan. Sinne vaan. Koska meidän suunnitelma oli mennä polkua, niin mennään polkua. Joo joo. Ja tätä voidaan painaa tonne ihan poluristeykseen asti. Poluristeykseen, eli sitten se tulee niin paljon kuin... Joo joo, sieltä tulee ihan selkeä risteys. Juostaan vaan risteykseen asti. Täytyy katsoa, en mä usko sua, mutta... Ja tässähän voi nyt ennakoida vähän, että mitä sen jälkeen tehdään, mutta koska me ollaan nyt ihan alkeissa, niin voidaan siinä kohtaa katsoa se. Joo, mä veikkaan, että se on fiksumpaa pysähtyä, kun vaikka mä muistan, että siinä tulee se suoni, niin en mä tiedä, että missä suunnassa se sitten on silläkin hetkellä. Tietysti suunnistuksessa aina mitä enemmän sä pystyt lukemaan kohteita etukäteen, niin on aina parempi. Joo. Mut sit kun ollaan ihan alkeissa, niin sitten ollaanko me nyt risteyksessä? Nyt näyttäisi jonkunmoinen risteys olema siinä. Kyllä. Meidän takana. Ja tarkoittaa sitä, että me ollaan tultu tähän näin, tämän polun yli. Nyt sitten kun kompassi on suorassa vaakaan, niin tuolla pitäisi olla meidän. Jatketaan kohti rastia.
Ja siinä pitäisi olla jonkunnäköinen suo. Ja mä oletan, että suo se on toimis, vasemmalla, kyllä. Missä on suo kasvillisuutta, niin viittaisi siihen. Tässä on joku oja. Ja ojan yli pitää mennä. Ei ole pakko. Ja sitten rastihan on missä? Eli suon jälkeen heti suoraan. Onko se alhaalla se on niinku mäessä tommosessa ulokkeessa. Eli nenämuodossa. Nenässä, joo. Sitten ei tarvi muuta kuin mennä kompassilla sitä kohti. Eli niin kauan, että siellä tulee joku mäki. Kyllä. Okay. Eli vilkuile vaan kompassi suuntaa samalla kun juokset, jotta sä et lähde vinoon niin sanotusti. No kylläpä se suuntavaisto vettää hyvin nopeasti. Se on juuri sen takia kompassia käytetään. Ja tuli tästä vähän. Varmaan kannattaa mennä ali sitten tuosta noin. Oh. Ja tuollahan näkyy ylämäkeä, siellä näkyy rastikin. Rastikin pahus näkyy. Viekö. Nonni. Se, että rasti näkyy, niin sehän tarkoittaa vaan sitä, että ei olla menty täysin vinoon. Kyllä. Aika suoraan tultiin. No mikä fiilis? No siis ihan hyvä fiilis. Yllättävän valkitsevaa löytää rasti. Voisi kuvitella, että se nyt vaan on niin kuin leima ja eteenpäin. Mutta aina kun tulee se fiilis, että rasti löytyy, niin tulee semmonen, että jes, mä onnistuin jossain. Hyvä. Katsoppa sitten vielä koodi. Koodi sieltä niin. Eli 118. No niin, sitten ei muuta kuin rastille. Ja sitten sen jälkeen, kun oot rastilla, niin sitten yritän miettiä rastilla, että mikä olisi järkevä suunnitelma. 118 oikein meni. Jep. Leimattu. Kartta oikeinpäin. Näin. Katos vaan, se menee nyt kivasti noitten käyrien mukaan. Onko sulla kartta oikeinpäin? On. Mihin suuntaan pohjoinen osoittaa? Eli kato ensin kompassista pohjoinen ja sitten kartta pohjoinen. Eli kartta pohjoinen. Vaakasuora. Kartta pohjoinen tarkoittaa tohon suuntaan. Nyt sulla on kartta oikeinpäin. Hyvä. Noin. Tätä taitosta voi vähän avata niinku pidä tolleen. Näin. Ja sitten pidä tolleen ja sit otat tuot kiinni. Noin. Okei. Okay. Tuot kannattaa ottaa noin kiinni. Noin. Nyt on hyvä. Joo joo. Ja sitten vielä toi suunta. Noin. Ja sit vaaka suoraan. Noin. Mihin suuntaan pitäis mennä? Käännetään pikkusen. Noin. Eli tohon suuntaan pitäis mennä. Mutta mitäs muuta siinä rastivälillä on? No siinä rastivälillä nyt näyttää olevan, että me mennään. Kompassiin se näyttää. Joo. Siinä on tommonen vaaleakeltainen alue. Joo. Mä en tiedä, onko toi beige vai oranssi sit, mut kuitenkin mulla ei mitään haju, mitä semmonen tarkoittaa. Ei oo jäänyt. Se on aukko, eli sieltä on todennäköisesti hakattu puita. Ah, eli se on niinku hakkuaukio. Joo. Aivan. Entäs mitäs vasemmalla pitää olla koko ajan? Vasemmalla pitää olla koko ajan kallio. Eli me halutaan niinku nyt mennä tätä pitkin, joo, tätä rinnettä, kyllä, mutta me ei haluta nousta tonne vasemmalla olevalla kalliolle. No niin, sä tiedät nyt, mitä tässä rastivälillä tehdään. Sit vaan suoritetaan. Sit suoritetaan. No niin, helppo juttu oli toi ja ton. Toi on semmonen asia, mikä ihan niinku minkä tahansa tasoisen suunnistajan kannattaa muistaa. Eli kannattaa luoda jonkinnäköinen kehys siihen rastivälille. Kyllä. Mitä pitäisi olla oikealla? Mitä pitäisi olla vasemmalla? Joku strategia, mitä me lähdetään suorittamaan. Kyllä, mennään sitten, kun yhtäkkiä joku ei täsmää, niin sitten sä tiedät, että aha, nyt ollaan pielessä. Esimerkiksi jos yhtäkkiä meidän vasemmalla puolella ei enää olisikaan tätä mäkeä. Aivan. Niin siinä kohtaa me tiedetään, että aha. Olis mennyt pipariksi. Ei mennyt niin kuin piti. Yes. Muista tarkistaa, että kartta kompassi näyttää hyvältä, suuntima näyttää hyvältä, näin muuta mitään. Loistavaa. Eli hakkualue, ja sinne on kivia matkaa. Tässä oli kyllä monta senttiä, eli monta sataa metriä. Joo, etäisyyden arviointi on semmonen, mikä tulee ehkä vähän ajan kanssa. No nyt kun mä katson eteen, niin siellähän näkyy tuonne hakkuaukio. Sitä kohti. Jes, eli oikein meni. Ei tarvii niinku tämmöselläkin rastilla tän voi ryhtymittää just silleen, että ei meidän tarvi tietää missä kohtaa tätä rinnettä me mennään. Aivan. Kompassi me tiedetään, kertoo, kompassi kertoo jonkin verran siitä. Ja sit se, että me tullaan tohon aukolle,
Niin siinä, kun siinä on näkyvyys niin hyvä, niin me pystytään siinä kyllä aika hyvin tsekkaamaan, että missä kohtaa me ollaan. Niin, se olisi ollut semmoinen tarkistuspiste. Kyllä. Ja. Koska aukko tietää varmasti, että se on oikea paikka. Niin... Jep, ja toi aukko vähän helpottaa tässä tekemistä. No miten sit suunnistamisessa, kun näillä on eri pituuksia näillä väylillä, niin onko lyhyempi aina helpompi vai onko se ihan tuurista kiinni, että osuuko helppo vai vaikea väylä? Pidempi ei aina tarkoita vaikeampaa. Okei. Enemmänkin mä sanoisin sen, että jos rastin lähellä ei ole mitään selvää kohdetta, niin se tekee rastipisteestä vaikeamman. Niin, eli sitten se on se yksittäinen rastipiste, minkä taso vaihtelee tässä lajissa. Joo, että totta kai pitkällä välillä sulla on enemmän mahdollisuus niin kuin tavallaan harhautua. No nyt me tultiin tänne ja siellähän se näkyykin jo. Siellä se näkyy. Sen kiven päällä, mitä tuohon. Joka on merkitty pistekumpareilla ja sen alapuolella olevalla jyrkänteellä. Joo. Ei muuta kuin rastia kohti. Rastia kohti. Ja tässä tietysti täytyy muistaa, varsinkin jos sä menet vaikka johonkin kilpailuun, että kaikki rastit ei ole omia. Mutta tässä me nyt voidaan tarkistaa suoraan, että se on oma. No se on niinku aika, sen on pakko olla oma, koska me tultiin ihan oikein. Juu. Toi äskeinen pätkä. Kyllä. Ei muuta kuin. Kohti vaan. Sit saat harjoitella vähän, miten juostaa hakkuaukolla. Tää on ensimmäinen kerta ja tää ei näytä kauhean kivalta puuhalta. Tää on vielä aika tämmönen tuore aukko, niin tässä on vähän tää risua. Vähän niinku työn sarkaa niin sanotusti. Daniel ottaa kunnon irtioto. Kyllä. Oh. Oi oi. Siellä on jätetty kannon näköinen suikale. Tämä on petollisen raskas maasto juosta. Katso koodi. Koodi oli 119. Eikä mennyt kyllä rastista pieleen. Hyvä. Ja näin on leimattu. Miltä tämä suunnistus nyt oikein tuntuu? Siis tämä on ihan huikean kiva. Paljon kivempaa, miltä se tuntuu niin kuin paperilla, että mennään metsään juoksemaan. Tässä kilpailuelementti, sulla on oma ajanottaja, eli tämä rastipiste. Kyllä, kyllä. Ja sit sä voit kilpailla muiden kanssa. Rastin löytäminen on aivan sairaan kiva. Ja sit kun se tietää, että hess, toi on varmasti mun. Kyllä. Pääset niin kovaa kuin kintuista lähtee sen luokse, niin aivan huikea fiilis. Loistavaa. Eli nyt ollaan saatu ensikosketus suunnistukseen. Voidaan tämän videosarjan toinen video päättää tähän kohtaan. Hyvä Daniel. Jees, kiitos. Ei muuta kuin hei, seuraava video, siinä pistetään Danielille vähän vielä lisää haastetta. Ai.